Kalevin joukkuessa. Ja näin Jukka-Pekka Tanner saa myös luovutusvoiton. Sen sijaan varsinaiset tapahtumat alkavat sarjassa 57 kiloa. Siinä tulevat vastakkain Teuvolan puolelta Onni Luokkanen, Eestin Kalevin Sergei Kornakov, otteluun Onni Luokkanen, punainen triko, Sergei Kornakov, sininen. Ja näin kaikilla Teuvolan painijoilla on punainen triko. Mattotuomari Reima Törmälä antoi luvan ottelun alkamiselle. Tässä ottelussa ylituomarina toimii Pentti Aho, arvostelutuomarina Seppo Kuikka. Ja kyseessä siis sarja 57 kiloa. Koska kyseessä on kansainvälinen painitapahtuma, niin näissä sarjoissa sallitaan 2 kilon ylipaino. Kornakov on ottanut pisteen Luokkasesta. Tilanne tällä hetkellä hänen hyväkseen 1-0. Ensimmäisen varoituksen. Hän estää Luokkasen painijan sääntöjen vastaisesti. Arter, centre, centre, keskelle. Thank you.
Tämä ensimmäinen painijakso päättyi. Pisteet 3-2. Gornakov johtaa Onni Luokkasta vastaan tässä 57 kilon sarjan ottelussa. Tämän jälkeen valmistautuvat sarjan 62 kiloa kilpailijat ja niin edelleen sarjan järjestyksessä aina tuonne superraskaaseen eli yli 100 kiloon, jonka jälkeen on vielä 3 lisäottelua, koska Kalevin joukkuessa oli 3 sarjassa. Thank you.
sikaviskarit te kaikki tunnettekin, hyvät paininystävät. Hänellä on vielä mahdollisuus meritteihin vaikka millä mitalla. Hänet on jo hyväksytty karsimaan pääsystä Suomen joukkueeseen maailmanmestaruuskisoihin. Toivottavasti hän niissä karsinoissa onnistuu. Anatoli Belov on ollut vuosina 75 ja 76 Eestin mestari. Hän toimii myös tämän joukkueensa treenarina. Ei enää saa vierittää lasta! Lapsi!
Nosto ei kuitenkaan johtanut piste hyvitykseen. Rauhoita! Samar Vintel
on tämän vuoden Eestin juniorimestari. Hän on 20-vuotias nuori painija ja liimatainen samoissa ikäluokissa.
Hyvä! Just noin! Sharopinille annettiin ensimmäinen varoitus massiivisesta painista. Ja tilanne edelleen, että tuo Tarinon komea laajakaarinen sylilyönti on tuottanut hänelle 4 suorituspistettä, joita niillä hän johtaa Sharopinin 0 vastaan. Kokeile myös se nähden. Kokeile vaan raamasti.
tiukka tiukka puran välillä ja taas sisään. Let open! Nostoi! Hyvä! Pikku nyppäästä väliin! Maastarin mäskään ja... Nyt ei mitään, ei mitään tiukkaa kiinni. Puoli minuuttia. Ja näin Aki Tarino sai myös varoituksen. Hänenkään paininsa ei ole tuomariston mielestä tarpeeksi aktiivisen. Koita karata. Ei rulla. Kinnuselle annettiin varoitus. Hän on estänyt Matis Arrasin painia sääntöjen vastaisesti. Polvi koko ajan kyllä. Patti, patti! Tätä painoa pois!
tuli Kinnuselle toinen varoitus passiivisesta painista.
Ja näin ottelu päättyi, se päättyi ulos ajoon. Ajassa 5.13 Matis Arras voitti tämän ottelun. Hannu Kinnunen sai kolmannen varoituksensa ja joutui näin ulos ajetuksi. Pientä teknistä häiriötä. Ja kilpailut jatkuvat sarjassa 100 kiloa, jossa on vastakkain TOL:n Risto Salopuro sekä Eestin Kalevin Vladimir Jurin. Salopurolla on Suomen mestaruustasolla merittejä. Hän oli vuonna 1982, eli siis viime vuonna molemmissa painimuodoissa Suomen mestari. Ja päälle, päälle. Ylipaino, niin... Jää. Jää sinä on toinen. Jätä sitä kättä kauppaikkaan. Pestä pestyyn. Tomput, tomput. Ei tomput vieristö. Elä heitä. Syy. Tiukka. Nyt, Risto!
siitäkin lähtee kiekki. Näin ensimmäinen painijakso tässä 100 kilon ottelussa on päättynyt. 9-0 on pisteet. Larry Turin johtaa Risto Salopuroa vastaan. Ajassa 3.40 Juriin selätti Risto Salopuro.